Hei, olen Jaakko Selin, kokoomuksen kaupunginvaltuutettu ja kaupunginhallituksen ensimmäinen varapuheenjohtaja Jyväskylästä. Olen ehdolla kunnallisvaaleissa jatkokaudelle Jyväskylän kaupunginvaltuustoon tuonne takana näkyvään kaupungin taloon. Käydään vähän tarkemmin katsomassa, mille siellä näyttää. Jyväskylän kaupunginhallitus kokoontuu lähestulkoon joka maanantai. Tässä huoneessa Jyväskylän kaupunginhallitus valmistelee kaikki ne asiat, mitä kaupunginvaltuusto käsittelee. Ja tällä jakkaralla mulla on ollut kunnia istua viimeiset 4 vuotta. Varapuheenjohtajan ominaisuudessa olen päässyt jopa johtamaan muutaman kerran kokousta tällä Alvar Aallon puheenjohtajan nojalla. Tässä salissa kokoontuu Jyväskylän kaupunginvaltuusto. Kaupunginvaltuusto on ylinpäättävä elin ja kokoontuu keskimäärin kerran kuukaudessa. Minulla on ollut kunnia toimia Jyväskylän kaupunginvaltuuston jäsenenä yli 12 vuotta, kuten myös kaupunginhallituksen jäsenenä. Kaikkia olen ollut yli 20 vuotta luottamustehtävissä Jyväskylässä, joten voisin sanoa, että minä tunnen tämän kaupungin aika hyvin. Mikäli sinä niin päätät, olen valmis jatkamaan tätä työtä myös kesäkuun jälkeen.